Hei, olen Erkki Metsola. Asun Kainuussa Hoikan kunnassa Leppävaaran tilalla ikääntyvien vanhempieni Annikin ja Antin kanssa. Siskoista Eeva käy kotona usein. Jaana miehensä Jaakon kanssa käy välillä pyörähtämässä. Veljet Risto ja Heikki Harvi. Riston tyttö, Liisa, tulee mummolaan kesäisin. Se on jo aikuinen nainen kohta. Liisa ja Eeva tuntuvat olevan samoilla linjoilla miesten suhteen. Ainakin Stig on saanut molempien sydämet lyömään tiiviiseen tahtiin. Päätin viimein ottaa elämäni omiin käsiini ja lopettaa harhailu. Kantona kaskessa seisoo Kari Kaukovaara, jonka kauna ja kiukku on sammumaton, mutta pakko se vaan on yrittää. Ottaa elämän päästä kiinni. Jos se oikea vaikka sattuisi kulkemaan, mennä sanoa ohi, mutta ehkä mieluummin kohta. Karin sisko Helena on mulle vanha rakkaus. Nykyään se on naimisissa kunnan eläinlääkärin kanssa. Niin, oikeastihan minä olen näyttelijä Jemmy Asikainen ja pääsen ensi kesänä Mikkelin naisvuoden kesäteatterissa näyttelemään Erkkiä ja kertomaan teille tätä tuttua suomalaista tarinaa suomalaisesta perheestä, yrittämisestä ja onnistumisesta ja tietysti rakkaudesta. Samalla jätän jäähyväiset mikkeliläiselle yleisölle näyttelijänä ja minusta tulee koko päivän teatterin kuraattori, joten tulemme varmasti vielä näkemään. On hienoa saada lopettaa näyttelijän ura tällaisessa koko kansan sydämiä koskettaneessa tarinassa. Metsolat Mikkelissä naisvuoden kesäteatterissa 5. heinäkuuta alkaen aina elokuun 18. päivään asti.